Looka Piinan telttaleiri näyttää ihan persujen vaaliteltalta, mutta vähemmän siitä on haitta. Käväisin katsomassa Looka Piinaa. Siellä on siirretty nyt. Sanotaan näin, että tuli myös ukkosta ja tämä ei ollut viisain mahdollinen päivä pitää ketjupanssaria. Joka tapauksessa nyt on hyvin mielenkiintoista katsoa tätä Looka Piinaa, koska nythän siitä on kaikki ilmoitukset tehty ja siellä on poliisit vahtimassa. Ja nythän se ei tuki teitäkään ja hälytysajoneuvotkin pääsevät kulkemaan. Ja tämä tietenkin on tarkoittanut sitä, että kaikki asiaan liittyvä metelöinti on päättynyt, ei kun hetkinen, julkisella paikalla tapahtumisen. Ja sitaatti oikeuden nimissä, tarjoan teille herra Huuhtasta. Te olette siinä enää sen takia, että jostain kumman syystä Helsingin poliisi edelleen suojelee teitä. Erikoistahan tässä on se, että joitain asioita voidaan pitää tyhmänä tai moraalittomana, mutta sitten jos ruvetaan puhumaan laista, niin sehän ei tietenkään sitten enää olekaan mikään mielipideasia. Eli laki esimerkiksi suojaa tiettyjä ihmisiä tietyin ehdoin ja tarkalleen ottaen tähän liittyvät väitteet ovat siitä ongelmallisia, että niitä ei voi tehdä muuta kuin sellaisella tavalla, että niissä joko on oikeassa tai väärässä. Tässä tapauksessa tietenkin väärässä. Koska silloin kun te astuitte poliisin määräysvallan yli, silloin te astuitte lainsuojan yli. Ja silloin kun toimitaan lain tuolla puolen, teillä ei ole mitään turvaa. Lakihan ei suojaa vain lainkuuliaisia ihmisiä. Ja onkin aika erikoista kuulla, että on sellaisia ihmisiä, joista esimerkiksi, jos joku ei ilmoita jotain mielenosoitusta, niin heidän päälleen saisi ajaa autolla tai tehdä jotain vakavampia asioita. Mehän nimittäin olemme tottuneet esimerkiksi, että jos ihminen esimerkiksi tekee väkivaltarikoksen, niin hänet tuomitaan rikoslain perusteella, eikä sillä lailla, että nyt sinulle lain suojaton ja sinun päällesi saa ajaa autolla. Ja tämä on hyvin mielenkiintoinen, koska me voidaan miettiä esimerkiksi sitä, että jos lain suoja katoaa siinä vaiheessa, kun ihminen ei ilmoita mielenosoitusta, niin mikä se on se raja, jossa se sit niinku säilyy, sä ajat, kävelet punaisia päin, sä et tee tappouhkailun? Tämä on erittäin tärkeä ja mielenkiintoinen kysymys. Me emme pyydä muuta kuin poliisi lähtee pois! Ja katsotaan, kauan te olette sen jälkeen siinä! Silloin kun te menette laittomuuden tielle, se tie on kova ja se on kivinen! Kun kävin katsomassa elokapinallisia, niin suurin osa heistä oli hyvin nuoria ja suurin osa näistä nuorista oli vieläpä naisia, eli siellä oli käytännössä iso lauma kumbaijaa teinityttöjä. Okei, tätä toimintaa nyt voi pitää järjettömänä tai järkevänä ihan sama, mutta mielestäni on tosi mielenkiintoista, että heille tulee tuollaista hirveätä uhittelua, jossa puhutaan siitä, että he ei pärjää sillä tietyllä tavalla. Ja tämä on silleen, että mitä niille niin kuin tapahtuu, väkivaltaako, seksuaalista väkivaltaa, kun esitetään tuommoisia hyvin aggressiivisia viestejä, niin on käytännössä ilmiselvää, että tämmöiset sävyt sinne eksplikoituu. Koska te itse olette valinneet tämän! Hoidetaan tämä maailmanliiton tyyliin! Laitetaan poliisi pois ja katsotaan, kumpi tässä torilla seisoo! Tosin tässä on sanottava, että aika moni nykynuori ja näistä elokapinallisistakin osa oli harrastanut erinäköisiä itsepuolustuslajeja. Toisaalta Huuhtanen itse nyt ei taistele tietään läpi edes märästä muovipussista. Että mäkään en oikein mitään muuta voi sanoa kuin, että sä uhkaat niinku millä. Eihän Huuhtanen osaa edes tappaa. Että niinku, mitä ihmettä? Että niinku mikä se on se, jossa ei pärjää? Mutta jos te astutte sen rajan yli, niin kuin te olette jo astuneet, sitten se ratkaistaan muilla keinoin, ja te ette siinä pärjää! Toki sit
Mutta samalla mä ymmärrän, että jos on nuori ihminen, jolle tällainen uhkailu on ensikertalaisjuttu, mikä tietysti on semmoinen, että jos sä satut olemaan erimielinen kuin perussuomalaiset tai arvokonservatiivit kreationistikristityt, niin se kokemus tulee aika nopeasti kyllä siitä, että joku sulle se jonkun uhkailun tekee. Se niin kuin kuuluu niihin kulttuureihin jostakin syystä Suomessa. Niin on se silti ensimmäisellä kerralla varmasti kova paikka. Ja siksi olikin varmaan ihan hyvä, että nämä nuoret pääsivät sitten näkemään sen, että Huhtanen liukeni paikalta kuin rohkea Sir Robin. Ja häntä ei kukaan edes ukitellut, vaan siellä oli kaksi semmoista maahanmuuttotaustasta ihmistä, jotka ainoastaan kävelivät heidän suuntaansa. Elikkä tämä suuri taistelija on hyvin erikoinen. Huhtanen loikin tässä aivan selvän tämmöisen ilmapiirin, joka muistuttaa siitä, että meillä on esimerkiksi Huhtasta kehunut tämä Halla-aho ihan tässä muutama päivä sitten. Mutta ehkä tämä antaa toivoa nyt, kun kritiikkiä ei enää oikeastaan voi millään järkevällä tavalla esittää niillä perinteisillä tavoilla, koska ne kaikki ongelmakohdat on korjattu. Ja mä olen huomaavinani, että eihän se ongelmakohtien korjaaminen yhtään mitään muuta. Ilmoitettu mielenosoitus, joka ei tuki teitä eikä ambulanssireittejä, ei silti ole sellainen, jonka saisi pitää, mikä kertoo siitä, että aiheena ja vastustuksen kohteena alun perinkään ei ollut oikeus mielenosoittaa. Ja tässä näkyy just se, että ihmisillä ei ole mitään tietoa siitä, miten Suomen laki toimii, tai vähintään ei ole mitään halua noudattaa ja kunnioittaa sitä. Ja tavallaan ajatellaan, että nyt nuo on jotain lainsuojattomia, joille halutaan tehdä mitä tahansa. Kysymyshän on siitä, että laki, vaikka antaisi luvankin kaiken näköiseen, niin mitä ihmettä meidän tulee ajatella semmoisesta ihmisestä, jotka on valmiita uhittelemaan niin kuin suojaiän alla oleville teinitytöille sen takia, että näillä on joku kumpaajaa mielipide. Miettikääpä sitä. Erikoisinta on se, että nämä kaverit kutsuu itteensä sheriffeiksi, ne on sen ja sen paikan sheriffi. Mitä sheriffejä ne on? Sheriffit puolustavat lakia, eivät omia poliittisia mielipidekavereitaan, vaan lakia myös heillä, jotka eivät ole samaa mieltä heidän kanssaan. Et sä mikään sheriffi on.